Jatketaan tätä suoraa lähetystä viime päivien kuumimmalla nimellä. Valtiomiestason kohtelun saanut Conan O'Brien lensi tänään kotiinsa New Yorkiin taatusti entistäkin innostuneempana Suomesta ja suomalaisista. Jännityksellä odotamme, minkälaista Suomi-kuvaa hän showssaan näyttää. Oman ohjelmansa kuvausten ajaksi Conan yritti piiloutua suomalaismedialta ja innokkailta faneiltaan, mutta sitkeä toimittajamme Mika Tommola ei ollut helposti eksytettävissä. Nyt mä en taas näe! Lentokentän parkkipaikalle pakkautuneen ihmismuurin takaa moni ei nähnyt yhtään mitään. Vähän onnekkaammat saattoivat nähdä pieniä vilahduksia katoksen päällä heiluvasta vihreäpaitaisesta miehestä. Ei kukaan voinut aavistaa, että Conan O'Brien on Suomessa näin suosittu. Näittekö te tyypistä vilausta? Nähtiin. No, kannattiko? No, en tiedä, tuolla oli kyllä niin kova tuo paine tuolla ihmisjoukossa, että siellä ei kukaan oikeastaan ajatellut sitä. Se kuitenkin näitte pienen vilauksen. Mä koskin melkein. Vielä lähikuvia saatiin. Näytä lähikuva, onks sulla? Mä koskin melkein Conan. Sä melkein koski. Ihan vieressä. Miten sä voit koskea, kun se oli 2,5 metriä korkealla? No mut mä oltiin ihan sen vieressä silleen. Conan O'Brien tietää, miten yleisö hurmataan. Suomalaisin tehoaa se, kun osoittaa, että on kiinnostunut heidän asioistaan. There seems to be some rivalry between Helsinki and the people of Turku. Maybe this began when the university Turku was moved to Helsinki many years ago. That's right. I've read a lot about your country. Maybe the fires that devastated Turku have caused some of the bitter feelings. I think we should put those events in the past where they belong. I think there's enough strife in the world, and if Turku and Helsinki can't get along, what hope is there for the rest of mankind? Right, everybody? Lentokentältä O'Brien ja hänen 16-henkinen ryhmänsä kiidätettiin hotellikämppiin. Sen verran utelias O'Brien on, että käväisi kadulla illan suussa. My dad is taller than you. He's taller than me? Tell him I want to fight him. Tell your father to meet me here and we'll fight. Bye-bye. Sunnuntai-yö alkaa kääntyä sunnuntai-aamuksi ja täällä minä päivystän Conan O'Brienin hotellin edessä. Hänen tämänpäiväisestä ohjelmastaan liikkuu erilaisia huhuja. Todennäköistä on kuitenkin se, että hän jää tänään vielä tänne pääkaupunkiseudulle, jotta voi lähteä kaupungille ja tutustua tavallisiin suomalaisiin. Sanotaan nyt, että hän, jos hän kohta tulee tuosta ovesta, niin mitä sä meinaat sanoa hänelle? Ei aavistustakaan, että en mä tiedä, uskallanko sanoa mitään. Nimikirjoitus olisi aika kiva saada. This looks good. It's very nice. Beautiful. You're very talented. Thank you. Se oli aika tosi upeat. Vähän jalat tärisee. Rennonoloinen Conan päättää lähteä yksin kaupungille. Hänelle alkaa valjeta, mikä ero on New Yorkilla ja Helsingillä. It's nice to see the people of Helsinki. Look at all this. Where is everybody? What happened? It's nice this way. It's nice and deserted. But no, there's never a time in New York City when there's nobody on the streets. I'm now one quarter finish. That's good. After a few more days, I'll be 100%. Oh, that's good. Yeah. O'Brienin ryhmältä ei tihkunut tietoa heidän ohjelmastaan. Olivat kai lentokentällä tajunneet, kuinka pelottavan innostuneita suomalaiset ovat heistä. Ei auttanut muu kuin seurata heidän minibussiaan. Five years from now, you will be telling your friends, we met him once. Mm-hmm. We met him in Finland. Mm-hmm. We met Conan. Yeah, that's good. I live in New York City, in America. Okay, cool. But I'm a big star in Finland. Yeah, see? Yeah, well, I probably won't go to this place. You want to go to that place? Yeah, that's the ferry port. Okay. Yeah. Well, we have a saying here in Finland, which is, welcome to Finland. How to say it? How you say it in Finnish? Yeah. Ajo laknedo. Ajo laknedo. Yeah, yeah, just go up to people and go, elo na gnego. Okay, elo. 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 Na. Na. Nunyego.
Okay. Hey, look, not Nyenyego. Can you say that? No. Just go say that to anybody in Finland. Okay, yeah, thanks. That means welcome. Tässä vaiheessa NBC:n miehet alkavat ottaa tosissaan etäisyyttä suomalaisiin tiedotusvälineisiin. Suomalaisen miehen kalsarikulttuurista kertova näyttely suljetaan heidän vierailunsa ajaksi. Ymmärsikö minut oikeimmillaan, että sä oot matkustanut Conanin bussilla koko ajan? Joo. Miten sä sinne pääst kyytiin? No ne pyysi mua mukaan, kun niin mie on seurannut nyt sitä hotellilta asti ja sitten sieltä kauppatorille ja seurasin. Reiluja heppoja. No, mitä ne on jutellut siellä bussissa? No eipä noi mitään, että saa istua tuolla takana. Että ne sitten jutskaa siellä omia juttuja. Ootko kertonut heille mitään suomalaisista ja suomalaisuudesta? En. No, mitä sä luulet, että tuolla nyt tapahtuu? Conan varmaan ehkä voisi mennä Avantoon. Se olisi kiva ottaa niin kuvaa, kun se sinne pulahtaa. Millan odotus palkitaan? Amerikkalaiset tulevat laiturille, joskin tukevasti puettuina. No olisihan se ollut kiva nähdä vähän vähemmissä vaatteissa. Seuraavana päivänä amerikkalaiset eivät puhu enää mitään tekemisistään Suomessa. Suomalaiset toimittajat saavat arvata, miten ja minne päin Lappia O'Brien menee. Tähti antaa pikaisia lausuntoja ja sitten tuottaja ottaa hänet suojiinsa. I'd like to see the reindeer. Like to ride on a dog sled. Like to taste the snow. Meet the people. Thanks everybody. Yeah, thanks very much. Thank you. Mulla on tässä nyt semmoinen hankala välikäsi, että he ovat tilaajia ja mä oon luvannut, niin pelataan nyt tämän. Mutta ymmärrän teidän intressin ja se on myös meille ihan mukava juttu, niin meillä on yhteinen etu tässä kyseessä, eikö vaan? Meeting of world leaders here. Let's shake hands. Yeah, we yeah. talked it over. Yeah, it's all right. We come now. To an agreement. Yes. Tiistaina väsymys alkaa näkyä miehessä. O'Brienillä eivät pysy enää esiintymiset järjestyksessä. So what show was that I just did? That was Good Morning Finland. Okay. Wonderful, wonderful morning. So there's Good Morning and then Wonderful Morning. Ja sitten tuli suuresti mainostettu tapaaminen presidentti Tarja Halosen kanssa. Presidenttikin on ällistynyt Conanin suuresta suosiosta Suomessa. Seisomme keskellä suomalaista aarniometsää. Lumi on puhtoista, ketunjälkiä näkyy siellä täällä. No ei nyt ihan, sillä oikeasti seisomme MTV:n parkkipaikalla Pasilassa. Mutta kun kuvaa oikeasta kuvakulmasta, niin tämä voi näyttää suomalaiselta aarniometsältä, ja sehän riittää Conan O'Brienille. Parkkipaikalla rakennetaan suoraa lähetystä Amerikkaan. Amerikkalaisiin koteihin näkyvä metsä todistaa jälleen, että Suomi on tosi kaukainen maa. Vielä esiintyminen Telvis-gaalassa ja Conan O'Brienin Suomen vierailu on päättynyt. Tänään keskiviikkona hän palasi kotiin. Mikä suomalaisia viehättää tässä miehessä? Se, että hän ei ota itseään kauhean vakavissaan. Siitä suomalaiset pitävät. I think the world needs more people like me. Very foolish, silly people who are wasting everyone's time. I think that's important. Too many intelligent, serious people in the world. We need more people like me, I think.